Tervetuloa Etelä-Pohjanmaalle, Jokipiin kylään. Jokipiin pellavan tehdas sijaitsee täällä, aivan samoilla sijoilla, jonne se vuonna 1920 perustettiin. Jokipiin pellava on yli 100-vuotias suomalainen perheyritys, jonka johdossa on nyt 3. ja 4. sukupolvi. Valmistamme kaikki pellavatekstiilit täällä saman katon alla, langasta aina valmiiksi pellavatuotteeksi asti. Näin voimme taata myös tuotteidemme korkean laadun, kun tunnemme tuotteidemme tekijät. Tuotantoprosessi alkaa loimaamosta, jossa pellavalangasta luodaan loimi. Se siirretään kutomakoneelle, joka kutoo kankaan kulloisenkin kudontaohjelman mukaisesti. Kudomme sekä sileää pellavakangasta että pellavafroteeta. Nykyään 90% tuotannostamme menee arvostetuiksi henkilöstö- ja yrityslahjoiksi, jotka voimme valmistaa myös täysin räätälöidysti asiakasyrityksen tai yhteisön visuaalisen ilmeen mukaisesti. Vaikka räätälöimme tuotteet täysin asiakkaan toiveiden mukaisesti, olemme tuotannossa ketteriä ja valmistamme myös pieniä tuoteeriä. Kun kankaat on kudottu, ne tarkastetaan. Sen jälkeen ne siirtyvät höyrymankelin läpi leikkaamoon ja edelleen ompelimoon, jossa niistä ommellaan keittiö-, kylpy- ja saunatekstiilejä. Lopuksi tuotteet pakataan asiakkaan toivomalla tavalla joko lahjarasiaan tai vyötteeseen, minkä jälkeen ne ovat valmiita ilahduttamaan henkilöstöä, asiakkaita tai muita yhteistyökumppaneita. Näin valmistuvat vastuulliset ja kestävät yrityslahjat Jokipiissä. Kiitos, kun valitset työtä Suomeen.